Kalle tässä terve. Nyt olisi tulevalle talvelle myynnissä mukavasti varusteltu traktori, niin pihojauruu hommiin ja miksei maatalouskäyttöönkin. Ja muutamalla sanalla kerron tästä N123 High-Techistä. Eli tässä olisi nyt reilu 5000 tuntia ettu 123 High-Tech 50 perällä ja jousitukset etupäässä, etuakseli joustus ja ohjaamon joustus. Ja sitten tässä on vielä turbiinikytkin, eli pirun mukava kone nimenomaan niin etukuormain käyttöön. Rengastuksena meillä on tässä toi palapintarenkaat ja sinne etupäähän laitettu nastat, eli siinä on Nokian renkaat, TR2 ja takana Nokian palapinnat kanssa 480 R38. Tehojahan tässä nelipyttyisen koneessa on 143 heppaa ja menee ihan mukavasti. Sinne on laitettu vähän LED-valoja tonne takavyötärövaloihin ja 4 lohkoa takana. Jarruventtiili. Vapaa paluu totta kai. Siinä näkyy ohjaamon jousitus. Ja etukuormaamessa on sitten niin Eurosovite, auraustuet löytyy. Sitten siellä on Selecto 3. Hydraulinen varustelukitus ja takaa on vedetty yksi letkupari lisää. Ihan pikkasen on aisat kääntynyt oikealle, mutta ei käytännössä haittaa työntekoa. On sen verran vähän eikä ole mitenkään ropelilla, niin ei haittaa mitään. Tosiaan liikennemalli, turbiinikytki, jousitukset. Ja sisältä kone on pirun siistiä. Tämähän on High-Tech 5, eli muuten sama kuin perinteinen High-Tech 3, mutta meillä löytyy täältä 5-portainen pikavaihe ja alueet tuosta napista kätevästi. Ja etukuormainen käyttö on tuosta joystickilta sitten. Ja tää on kaiken kaikkiaan tosi siisti paketti. Siellä on automaattinen ilmastointi löytyy ja sitten mikä on talvi lumihommissa ihan tärkeä varuste, niin toi takalasin lämmit. Mutta tällainen olisi tarjolla ja tuntia se reilu 5000. Katsotaan vielä mitkä on ihan tarkat tunnit. Tarkat tonnit tuosta. Niin. Nähdään kohta. 5213 tuntia. Mutta tämmönen paketti ja verottomana karvan päältä 49 000 siihen alvipäälle, niin on hintansa väärti kone. Mutta soittele, niin kerro lisää ja sitten tähän saadaan tosiaan rahoitukset saadaan järjestyä ja vaihtokoneet otetaan ja näin poispäin, mutta siitä saisi hyvän traktorin nyt talven hommiin.